No morjesta. Mä oon Sampsa. Mä oon kesätyön tekijänä täällä Raitiotie Allianssilla päällysrakennehommissa. Ja päällysrakenneryhmän tehtäviin tosiaan kuuluu kaiken näköiset päällysrakenteet, mitä näihin kiskoihin tulee. Paljon on ollut kumien laittamista kiskon ympärille ja on ollut myös kiskojen asemointia, että ne on millin tarkasti oikealla korkeudella. Tällä hetkellä ollaan täällä Näsisaaren sillalla. Nyt tänne asetetaan semmoista kumimassaa kiskon ympärille. Se on vähän erilaista, mitä muilla kiskon pätkillä on käytetty. Niin tää on vähän uutta meille kaikille ja samalla ollaan myös asemoitu näitä kiskoja paikalle. Ja voin kyllä suositella ja on ollut kyllä todella kiva ja opettavainen kesä täällä tähän mennessä ainakin. Tavannut paljon uusia ihmisiä ja vähän päässyt tutustumaan tähän työmaakulttuuriin ja on ollut tosi hauskaa. Ja kyllä tässä niinku parasta on se, että niinku pääsee ihan tähän käytännön lähelle ja käsiksi siihen, että mitä oikeasti siellä työmaalla tapahtuu, eikä vaan niinku tarvitse pohtia tuo jossain ulkopuolella. Pääsee oikeasti vähän haastaa itsensä, niinku opettelee uusia asioita. Olen Jonna ja työskentelen tämän kesän Raitiotie-allianssilla teknisenä harjoittelijana ratajohdon tiimissä. Ratajohto tekee sähköratatöitä, joihin kuuluu ajojohtimien ja niihin liittyvien rakenteiden asennukset. Ratajohdon töitä on muun muassa orsien kiinnitys sekä ajo- ja kannatilangan asennus ja säätö. Teknisenä harjoittelijana olen osa ratajohdon töiden suunnittelua, suunnittelen aikatauluja ja osallistun työn turvallisuuteen sekä laadun varmistukseen, esimerkiksi dokumentoimalla ja osallistumalla yhteisiin palvereihin. Työ Raitiotie-allianssilla on ollut mielenkiintoista ja antoisaa. Opiskelen sähkö- ja automaatiotekniikkaa ja tämä on ensimmäinen sähköpuolen työpaikkani, joten olen oppinut paljon uutta. Näin hankkeen viimeisenä vuonna työtehtävät ovat olleet monipuolisia ja harjoitteluni aikana on vielä edes koeaika, joita on rinnalla. Moikka! Mä oon Roosa ja mä työskentelen Raitiotie-allianssilla viestintäharjoittelijana. Viestintä vastaa hankkeella tapahtuvien asioiden viestimisestä sekä sisälle että ulkopuolelle. Tällä hetkellä ollaan päästy viestimään paljon valmistuvista työvaiheista, esimerkiksi Halkoniemenkaan valmistumisesta ja avaamisesta kaksisuuntaiselle liikenteelle. Viestinnässä työ on monipuolista ja mä oon päässyt oppimaan paljon uutta rakennusalasta sekä erityisesti infrarakentamisesta. Mä oon saanut vastuulleni viikoittaisia rutiinihommia, esimerkiksi yötöistä tiedottamisen ja viikkokatsauksen tekemisen someen. Lisäksi mä oon päässyt mukaan erilaisiin projekteihin ja muun muassa suunnittelemaan ja tekemään tätä kesätyöntekijöiden videota. Työ Raitiotie-allianssilla on ollut antoisaa ja näyttänyt uuden kulman viestinnän töistä. Allianssimalli toi mukanaan paljon uutta ja tuntui alussa vähän jopa sekavalta, mutta käytännössä työnteko sujuu kuin vettä vaan, vaikka moni onkin eri yrityksen leidissä. Parasta täällä on hyvä työporukka ja se, että pääsee oppimaan lisää viestinnän töistä ja kehittämään omaa ammattitaitoa.